No niin, tehdään listerivoitelu ja ekana käydään läpi, mitä me tarvitaan listerivoiteluun. Mallarin teippi, millä merkataan pitoalue, santapaperia, korkki ja listerit sekä kuuma ilmapuhalli. No niin, homma aloitetaan silleen, että meillä on perinteisen suksi, johon on merkattu pitoalueet. Nämä kannattaa käydä mittauttamassa jollakin kaverilla, joka osaa homman tehdä. Ja sinne on joko merkattu alue, mistä aloitetaan ja lopetetaan pitoalue, tai sitten siellä on pitoalueen korkeudet. Ja meillä on nyt tässä nyt ihan selkeästi yhdet merkit. Ja laitetaan mallarin teippi tuosta tonne luistoalueiden puolelle, eli me vedetään raja nyt tänne meidän pitoalueelle. Sen jälkeen otetaan santapaperia ja karhennetaan pitoalue. Itse suosin tällaista, että vedetään ekana poikittain, periaatteessa vähän 45 asteen kulmassa kumpaan suuntaan, jonka jälkeen sitten vielä vedetään pitkittäin muutaman kerran. Kuituliinaa pyyhkästään irtopölyt pois. Sen jälkeen otetaan nestemäinen pohjalisteri, mitä käytetään, jotta saadaan kulutuskestävä liisterivoitelu meille. Töpötellään vähän sen. Täältä lähtee tulee. Tässä nestemäisessä pohjalisterissähän on se hyvä homma, että kun tätä on tarkoitus laittaa hyvin ohkainen kerros, niin tästä nestemäisestä tulee aina hyvin ohkainen kerros, eikä tule sitten minkäänlaisia ryppyjä ja monttuja ja mäkiä tähän voitelualoitukseen, jotka sitten kertaantuu mitä pitemmälle päästään. Tän annetaan kuivaa se 10 minuuttia, 5-10 minuuttia, jonka jälkeen aloitetaan voitelu. Nestemäinen pohjalisteri on kuivannut tuohon. Otetaan korkki, katsotaan, että se on puhas ja vedetään muutaman kerran tuosta ja katsotaan, että se on varmasti joka paikka on pohjalisterissä. Sen jälkeen violettilisteri, jota mä käytän jokaisessa listeritällissä välikerroksena. Lämmitetään vähän tuubia aluksi. Tulee paljon helpommin sitten pihalle ja on helpompi voidella. Noin. Saman verran tippoja olakseen kummallekin puolelle. Nyt näyttäisi tulevan 8. Sitten hyvä vinkki tässä liisterivoitelussa on se, että annetaan tälle liisterille ekana lämpöä ja vasta sen jälkeen ruvetaan levittämään, eikä tehdä sellainen, että levitetään ja sohotetaan kuumailla puhaltimella samaan aikaan, vaan annetaan tälle ihan reippaasti lämpöä ja sitten ruvetaan levittämään. Violettilisteri ei kosketa vielä sormineen, vaan korkillaan. Ekana pyöritellään se liisteri joka paikkaan. Ja nyt kun se on lämmin, niin se leviää tähän oikein nätisti. Varmistetaan, että se on tuolla ihan voitelun päissäkin. Vetästään se suoraksi. Noin. Ja se liisteri lasta unohtui sanoa alussa tarvikkeeksi, mitä tarvitaan. Vetästään olas puhtaaksi. Lasta voi putsata tuohon liisteri mallarin teippiin. Noin. Sitten jatketaan keliliistereillä. Mä ajattelin nyt laittaa tätä uuden uutukainen videä. Sama, lämmitetään tuubia vähän sen. Noin.
Noin. Sitten jos halutaan tehdä liisteriseos, niin voidaan joko lisätä jotain muuta liisteriä tähän nyt samaan aikaan, kun ollaan laitettu nämä videtipat, eli vaikka jos on märkää keliä, niin 2251 voi laittaa tähän näin, jolloin me saadaan se kokonaan sekaisin tähän toisen listerin sekaan, tai sitten me levitetään tämä vide ekana tähän ja sitten laitetaan pehmeämpää listeriä tuohon päälle. Me voidaan nyt tehdä näin, että pistetään näitä vähän sekaisin. Yleensä tätä 2251 käytetään sellaisen niin kuin pidon varmistamiseksi, vaikka tälleen 5 tippaa tuohon pitoalueen korkeimmalle kohdalle. Noin. Me ollaan rakennettu toi listeri tälle. Annetaan sille taas lämpöä. Sopiva lämpömäärä on varmaan sellainen, että kun näkee, että tämä alkaa listeri muuttumaan vähän nestemäiseksi, sen sopivan lämmittämisen kyllä sitten oppii, kun pari kertaa lämmittää liikaa. Ja lähdetään toisesta päästä, pyöritellään tämä listeri taas joka kohtaa tässä pohjassa. Me ollaan päästy tänne toiseen päähän, niin sitten vedetään voitelu sileeksi. Sama toiselle puolelle olasta. Pyöritellään. Ja vedetään suoraksi. Nyt ei tullut vedettyä suoraksi sitä. Jos on jotain ongelmia, niin tässä vaiheessa voi vaikka lisätä vähän lämpöä ja tehdä uudestaan se tai lisätä lisää liisteriä. Ja nyt meillä on peukalo liisterissä, niin rätillä vähän putsaus, niin pysyy joka paikka puhtaana. Sitten olas puhtaaksi ja sikli puhtaaksi. Ja voidaan ottaa teipit mäkeen. Sitten tässä vaiheessa voi vähän katsoa, että lähtikö nämä päädyt nätisti pois, jos tuntuu, että niihin vähän tuli tuollaista repsotusta, niin sitten voi joko korkilla tai peukalolla varovasti tästä pyöristää sen. Ja tämä on hiihtämistä vaille valmis.